muodostaa Venäjän piikin, Mäkelä ja Nieminen puolustajina. Kolmikko keskikentällä, Rantanen, Lindberg puolustavassa roolissa, Petri Tiainen kärkipelaajan Jelmin takana ja laidoissa oikealla Suminen. Zadirin riitaantui aika helposti pelaajiensa kanssa ja sehän ei välttämättä ole paras pohja menestykselle. Pallo Kari Laukkasella. Finnairin palloilijoiden nykyinen maalivahti, 45 A-maaottelua ennen tätä kamppailua. Avaa pitkällä vasemmalle, tavoitteli Paatelaista. Uudemman kerran palloa yritetään sinne, mutta näin ei käy. Pallon ottaa Vasili Kolkov. Ja vasemmalta lähtee Venäjä aika harkitusti uudemman kerran Kolkovin kautta. Vastassa on Tiainen, hyvä syöttö eteenpäin ihan vapaalle Mostovoille. Tarkkaa keskikenttäpeliä ja tiukka vartiointi tuo hyvän tuloksen Suomelle. Pallon riisto ja Hjelm. Vasemmalle hakeutuu Paatelainen, sinne syöttö meneekin. Seuraava syöttö menee suoraan naapurille, sen syötön antoi tällä kertaa Rami Nieminen. Venäläiset on erikoisen taitavia pelaajia ja nopeita myöskin, ja silloin suomalaiset mennä harhautuksiin. Samalla Venäjän pelityylissä korostuu tämmöinen 2 pelaa kolmannelle, haetaan pieniä seiniä ja yritetään luoda ylivoimatilanteita. Tässä hyvä tyypillinen esimerkki. Mostovoin hyvä syöttö avaa tilanteen siinä, mutta jatkosyöttö suoraan Suomelle ja oikealta lähtee Sumiala. Tiukassa vartioinnissa on kovin vähän elintilaa ja siitä syystä syöttö ja aavistuksen lyhyeksi. Sitä ennen on peli vihelletty poikki. Ja siinä Venäjän joukkueen taisi olla numero 5. Vaihtoehtoa jäänyt vastustajalle kun rikkoa peliä ja tarkka mies Sandor Pool havaitsi sen ja totta kai vapaapotku Suomelle. Taas avaus vasemmalle. Hjelm ei pääse puskemaan eteenpäin, joten pallon ottaa Kolkov. Nopea siirto tähän oikeaan laitaan. Sieltä on ylöspäin lähdössä Karpin. Syöttö keskiympyrään ja aika varovaisesti lähtee kyllä Venäjäkin. Ei se lähde nyt ihan heti keskiviivan jälkeen nopean rynnistyksen, vaan kuten sanoit, niin haetaan se kanssapelaaja, jonka kanssa voidaan pelata sitä lyhyttä seinää. Ja sen takia se näyttää siltä, että pelataan hyvin varovaista peliä, mutta se on juuri tätä vastustajan väsyttämistä sillä, että saadaan pelikaveri mukaan ja sitten isketään. Nimenomaan semmoista uutta eurooppalaista jalkapalloa. Venäjän pelityylihän niistä ajoista, jolloin Kiovan Dynamo hallitsi Neuvostoliitossa palloilua on muuttunut. Silloin vastaanotettiin vastustaja, pytättiin virheitä ja lähdettiin nopeasti vastahyökkäykseen, mutta nyt todellakin pelataan, pyöritetään ja etsitään sitä paikkaa ja luodaan niitä ylivoimatilanteita. Sen takia Suomen on myöskin vaikea päästä sitten, kun tulee palloristo, kun siinä on myöskin puolustuspelin suhteen ylivoima valmiina. Täytyisi pystyä pelaamaan nopeasti siitä ruuhkasta pallo pois. Karpin. Vaihteeksi pitkä pystysyöttö, aika hyvä sellainen, mutta siinä samalla hyökkäävä pelaaja rikkoo ja Suomelle vapaa potku. Uhrina oli tällä kertaa Janne Mäkelä. Ja Suomelle vapaa potku. Ei toistaiseksi mitään hätää vielä tässä ottelussa. Tässä tunnustellaan hieman vastustajan aikeita. Hieman yli 4 minuuttia pelattu ja edelleen ollaan tilanteessa 0-0 EM-karsintaottelussa Suomi-Venäjä. Tässä oli oikeastaan tyyppi esimerkki siitä, että miksi Suomi vetäytyy tuonne alas lähelle. Et silloin kun tulee pitkiä syöttöjä, niin siellä puolustuksen selustassa ei ole tilaa ja maalivahti hyvin usein saa ne. Eli on vaikeampi pelata nopeasti selusta. Ja Venäjän käyttää nopeuttaa hyväksi. Anoppa. Kulko. Hyvä syöttö keskelle ja sieltä lähtee tarkkaan kova veto. Tämä on kovastiastaan kentän päästä päähän ja on aika hanakka mies. On 4-5-1 ja silloin tämä Zimpalarin rooli on nousta tuosta keskikentältä kärjen takaa hyökkäystilanteeseen. Selvänä piikkinä on numero 10 Ratsenko. Hjelm taistelee hyvin pallon itselleen. Syöttö Tiaiselle. Sen jälkeen Tiaisen jalasta pallo karkaa yli sivurajan ja rajaheitto Venäjälle. Siinä ihan Rami Nieminen ehtinyt Tiaisen syöttöön. Se oli
hieman hätäisesti annettu se syöttö ja tuotti Niemiselle sen verran vaikeuksia, että menetti tilanteen. Kulkov. Huono syöttö. Hän saa pallon uudestaan. Hyvä syöttö laitaan, jossa Karppin siirtää keskemmälle, mutta tarkkana paikalla oli Janne Mäkelä. Tiainen. Taklataan väärin tilanteessa ja Suomelle vapaa potku. Suomella olisi tärkeintä nyt tietysti sen lisäksi, että pystytään puolustamaan Kurjalasta, mutta silloin kun saadaan pallon, hakea vähän itseluottamusta ja saada hyvä tuntuma pallon liikutteluun. Eli päästään pelin mukaan ja samalla saataisiin venäläiset pikkasen juoksemaan pallon perässä. Keskeltä lähtee nyt nousuun numero 9, joka on Aleksander Mostovoi. Keskellä odottaa jo Kolivanov syöttöä. Siinä on hänen lähettyvillään Rami Nieminen tarkkana seuraamassa. Siinä on myöskin toinen kärkipelaaja paikalla odottamassa syöttöä, eli Dmitri Radchenko numero 10. Pallo menee hieman taaemassa, se menee Kulkoville asti. Hän saa sen uudestaan ja nyt lähtee hyvä. Ottelussa olympiajoukkueiden pelissä, jossa myöskin Venäjä ja Suomi pelasi vastakkain, niin Venäjän joukkue ei paljonkaan laukonut ja pääsi samalla lailla pelaamaan tuohon rangaistusalueen läheisyyteen. Ja mulla on semmoinen tuntuma, että Venäjän valmentaja on kehottanut joukkuetta laukomaan. Siinä on maalivahdin hyvin vaikea torjua, maski on edessä ja kaukaa lauotaan yllättävästi ja Komanin on vaikeita palloja. Taas hyvä paikka tulossa Venäjälle, Laukkanen valppaana maalissaan ja kyllä tämä toistuu aika usein tämä kuvio. Siinä pystytään sitä paitsi hyvin rakentamaan näitä tilanteita, koska Venäjän pelaajat ovat fyysisesti aika vahvoja, eli sitovat Suomen puolustajan aina kun tila tulee ja sen jälkeen hyvä ohjaus naapurille, joka näin ollen aika helposti saa itselleen laukaisupaikan, ainakin tässä ottelun alussa. Tiedä jatkuuko sama kuvio loppuun asti, toivottavasti ei, koska tässä on nyt aika yksipuolisesti menty Suomen maalia kohti. Kova tällin jalkaansa saa numero 9 Aleksander Mostovoi. Ammattilaispelaaja Strasbourgin joukkueessa. Tässä näin tilanne. Ja kyllähän ottelu monesti alkaa tällaiset ennakkoasetelmat, että Venäjä selkeästi parempi maa kuin Suomi. Etukäteen arvioiden he aloittavat kovalla painostuksella ja se meidän täytyy vaan kestää ja pikkuhiljaa saada omaa peliämme käyntiin. Mitä pitemmälle nolla pysyy, sitä vaikeampi Venäjä on pelata ja me päästään peliin. Näitä vartioimassa, näin pelataan pallo taaksepäin. Ja pallo jää edelleen Venäjälle, joka painostaa aika rajusti tällä hetkellä hyvällä maltillisella pelillä. Kulkov. Se oli hieman vaikea syöttö, mutta pallo jää joukkueelle. On Noppon läpisyöttö, jolla tavoitteli sinne ylös nousutta Nikiforovia. Tällä kertaa turhaan. Nieminen. Hjelm. Lindberg ei ehdi siihen syöttöön. Onopko ottaa pallon. Ja Suomelle rajaheitto. Siirrytäänkö siinä Lindberg ilmin varaan. Siitä tavoitellaan Paatelaisen päätä ja hän koittaa jatkaa ja Sumialalle tulee veto siitä Rantaselle veton paikka, mutta valitettavasti tuli oikealle jalalle. Ruotsin liigassa Trelleborgin joukkueessa. Tätä ennen 12 sanoja on Ruotsin lehdistö ollut täynnä. Sumiala. Onopko ehtii väliin ja näin Venäjä selviää siitä tilanteesta. Nikiforovin syöttö ja sen jälkeen pitkällä lakaistaan pallo pois omalta alueelta suoraan Holmgrenille. Vain hetkeksi Suomi sai pitää pallon ja uudelleen liikkeelle Kolivanovin kautta. Mäkelän Jannelta hyvä taklaus, pallonriisto. Kolivanov. Karppin. Tiainen vähän häiritsemään, sen jälkeen Nieminen ja saa palloa pois 16 alueelta. Mutta Hjelmin avulla numero 6 Janne Lindberg. Onopko, Viktor Onopko, Moskovan Spartakin pelaaja. Tässä on aika monta Spartakin pelaajaa joukkueessa. Sehän on viime vuosina ollut Venäjän paras seurajoukkue ja tietysti valmentaja Oleg
Ramantsev, joka on maajoukkueen kansainvälisille kentille, ulkomaille rahakkaisiin seuroihin, niin tänä päivänä pelaajia on palannut aika paljon sinne ja nimenomaan Spartakkiin, joka on myöskin taloudellisesti menestynyt. Puhutaan, että Onopko, joka palasi Spartakkiin, hankkisi 18 000–20 000 dollaria kuukaudessa palkkaa, eli siellä palkat myöskin maksetaan dollareissa. Eli tietysti mukanaolo mestareiden liigassa on tuonut seuran kassaan rutosti miljoonia ja niitä käytetään nyt sitten pelaajien takaisin palkkaamiseen. Oikealta on nousussa Kopkun. Hyvä siirto keskelle. Tiainen. Siinä ei ollut mitään väärää siinä taklauksessa. Sandor Kuulin mielestä Jelle. Sumialan kautta Paatelainen täällä vasemmalla. Häntä varjostetaan erittäin tarkkaan. Askeleen päässä Juri Kopkun seuraa tarkkaan mihin Miksu aina lähtee ja syöttöä sinne ei saada, pelataan aika pienellä alueella ja pallo menetetään rajaheiton muodossa vastustajalle. Suomen pitäisi pystyä liikuttamaan palloa nopeammin. Tämmöiset pallon hautomiset, mitä Sumialakin äsken teki, niin ne on kyllä tuhotuomittuja. Toisaalta ottaa oppia vähän tästä Venäjän tavasta pelata. 1-2 kosketusta, pallo liikkuu, vapaat miehet auttaa pallollista pelaajaa liikkumiseen. Nikiforov, joka mielellään yrittää kaukaa Rahuti, kun kohdalle osuu. Joo, kyllä hän on tehnyt näissäkin karsintapeleissä kaukaa vapareista maaleja. No ja nyt palloa liikkeelle vaan ja maltillisesti syötellä. Lindbergin pitkä syöttö ei tavoita omaa pelaajaa, väliin ehtii tällä kertaa Dimitri Klestov. Karpin. Anoppa. Hyvä siirto Kulkoville. Taas Lindberg hyvin välissä. Ja siinä Laukkasella jo aika tiukka paikkuessa. Tässä näin hänen tyylinäytteensä. Onopkon hyvä jättö ja siinä jää sen verran aukkoa puolustaa venyä ihan todella hyvään torjuntaan, joka johtaa pallon sitten yli päätyrajan. Eli siirtelee palloa nopeasti ja etsii nopeasti laukaisupaikkoja ja laukko ennakkoluottomasti kaukaa. Siinä oli hyvä pallonriisto ja nyt vaan maltillista pelirakentelua, että myöskin Venäjän joukkue joutuu juoksemaan omaa maaliin päin. Tiainen. Nieminen yritti ihan oikein heti keskitystä antamaan kulmapotkua. Myös Ari Jelmon siellä maaliluukulla hyvänä pääpelaajana. Venäjä selvittää tilanteen pitkän potkun kautta. Dimitri Radchenko toimittaa pallon pois pelikentältä ja Suomelle rajaheitto. Siitä ei tullut ihan niin hyvä tilanne kuin olisi toivonut. Siinä varmaan yritettiin Rami Niemiselle palloa taakse ja Nieminen, joka pienestä koostaan huolimatta, niin on erinomaisen hyvä pääpelaaja. Niin hänen tarkoitus oli pudottaa tuonne takaisin keskialueelle ja siitä sitten tulee laukoja paikalle, mutta Rami ei päässyt palloon. Nikiforov. Karpin. Hjelm tarkkana vastassa. Ja uudemman kerran Nikiforovin kautta. Karpin. Hyvin siinä Rami Nieminen tuli vastaan. Sai sen verran häirittyä Radchenkoa tilanteessa, ettei tämä päässyt kunnon syöttöä antamaan. Anoppa. Pääsee ihan vapaasti etenemään. Ei siinä paljon pelitilaa Suomen keskikenttäkään anna. Kyllä siinä tarkasti mies katsotaan silmästä silmään ja yritetään näin sulkea pois. Reitti eteenpäin, Nikiforov pääsee yrittämään ja taas lähtee. Rapsen puolustuspelissä täytyy olla tarkkana, pystyä vaihtamaan miestä sivuttain, mutta myöskin mikä tärkeää, että silloin
Siinä rikkeen tekijä on Venäjän numero 4 Ilja Cimbilar ja vapaa potku Suomelle. Mutta siinä muutaman kerran on Cimbilar päässyt laidallaan kyllä aika näppärästi näyttämään, että taitoa on. Ja jotenkin on semmoinen tunne, että kunhan nyt ei pääsisi sieltä ihan kokonaan vapaaksi. Läheltä on liipanut muutaman kerran, mutta niinhän saa ollakin, kunhan ei ihan lopullisesti pääse laidaltaan läpi. Jelle. Nieminen ei ehdi siihen, Karppinen on tiukkana vastassa, syöttö Onopkolle. Ja sitä paitsi on tilanne ennen sitä. Nämä on myöskin nämä hyökkäystilanteet semmoisia, että silloin kun Suomi hyökkää ja pääsee tuonne rankkirajalle, niin kuin Niemisen Rami oli nyt menossa, niin silloin pitäisi uskaltaa myöskin nostaa koko puolustus, että jos menetetään pallo, niin päästä silti prässäämään, eikä Venäjä pääsisi nopeasti aloittamaan hyökkäystä. Karppinin pitkä syöttö leijailee pois omien ulottuvilta, mutta vastapalvelu syöttö Mostovoille. Petri Tiainen hyvin häiritsemässä Lindbergin nopea jatkosyöttö Sumiala, ja nyt olisi Miksu vapaana, mutta kun siinä Nikiforovkin oli tarkkana paikalla, niin sai juuri sen verran jalkansa väliin, ettei Miksu päässyt siitä etenemään. Syöttö ei tavoittanut häntä, ja näin lähtee Venäjä Anoppon kautta. Ja taas vasemmalta haetaan aukkoa. Sieltä löytyykin syöttö hyvin Kolivanoville. Mäkelä vastassa. Onopko. Ja paitsioon päättyy se tilanne. Tämä Suomen hyökkäys äsken oli oikeastaan sellainen tyypillinen esimerkki myöskin siitä, että näin meidän pitää toimia, kun Venäjä hyökkää tiukasti, niin kun saadaan pallo, saada se siitä ruuhkasta pois ja katsoa sitä ensimmäistä mahdollisuutta nopeaan vastahyökkäykseen. Jos sitä ei ole, sitten pystyä liikuttelemaan palloa. Ja nythän se saatiin todella hyvällä yhdellä syötöllä Sumialalle asti, ja hän oli täydessä vauhdissa, mutta ei ihan pystynyt arvioimaan, miten Nikiforov liikkuu, ja tämä ehti sen verran kai isolla varpaalla siihen väliin, että esti näin syötön menemisen Miksulle asti. Kulkovin syöttö laitaan, jossa Cimbilar kyttää, pallo ei mene hänelle, vaan sen tulee ottamaan Flastov. Paine alkaa olla aika kova Suomen puolustuslinjan suuntaan. Hyvin on kestetty toistaiseksi. Ei ihan yhtään semmoista paniikkitilannetta vielä, mutta painostus jatkuu edelleen. Anappo. Taas hyvä syöttö keskelle, jossa on tilaa. Ja sieltä jatkosyöttö aiheuttaa jo sen verran säpinää, että siinä Laukkanenkin varmaan jo mietti, että jokohan nyt tulee ensimmäinen kova puti kohti maalia. Ei tullut vielä ainakaan. Taas Nikiforov. Vasemmalta täysin vapaana Mostovoi, mutta hän ei saa palloa haltuunsa. Näin Suomi selvittää sen tilanteen. Petri Tiainen. Paatelainen. Tiainen. Näin juuri, palloa pitää ja maltilla vaan. Mäkelä. Sumiala. Hyvä vippaus taaksepäin. Onopko luki tarkasti tilanteen ja pystyy näin nappaamaan pallon itselleen. Nikiforov. Karppin. Topton. Ja siellä tiukille. Silloin hän on parhaimmillaan. Hyökkäyspeliä ei ehkä jännätä on niitä parhaita puolia, mutta selkeässä miesvartiointitehtävässä hän on todella kova. Vaikea ohittaa. Mostovoi. Onopko. Hyvä syöttö keskelle Kulkoville. Mutta sen jälkeen ei enää yhtä hyvä syöttö. Jelm pääsee väliin. Paatelainen. Se oli aika vaikea harhautusyritys, johon Miksu nyt lähti, ja vastustaja oli taitava siinä tilanteessa. Juuri Kolttun hoiti tilanteen ihan mallikkaasti. Taas Onoppon kautta. Ei ole paitsiossa tällä kertaa. Kolivanov, keskitys. Ja Holmgren siivoaa. Onopko. Kleskov. Onopko. Kulkov. Nieminen
Ei mitään hätää. Pitkä syöttö oli tarkoitettu Paatelaiselle, se meni liian pitkäksi. Joten Koptun Nikiforov Akseli hoitaa sen tehtävän taas hyvin ja nopeasti vasemmalta liikkeelle. Aika usein Venäjä lähtee nimenomaan vasemmalta nyt tähän mennessä tässä kamppailussa. Se on ihaltavaa on tietysti Venäjän pelissä sekin, että kaikki pelaajat, alakerran pelaajat mukaan lukien pystyvät syöttämään ja osallistumaan hyökkäyspeliin. Nyt on taas tulossa Venäjälle ylivoimatilanne. Pulkkov pääsee ensin etenemään, saa pallon uudestaan ja sen jälkeen häneltä harhasyöttö suoraan Rami Niemiselle. Paatelainen, hyvä syöttö Jelmille. Keskellä viidettää Petri Tiainen. Hyvä tunneli siinä, mutta sen jälkeen paikalle tulee taas Karppin ja nappaa pallon Jelmiltä. Ja tämmöiset henkilökohtaiset suoritukset, minkä Ari Jelm pitäisi teki, niin ne on niitä, joilla nostetaan pelaajien itseluottamusta ja uskallusta yrittää ratkaisuja. Kyllä Suomi tässä pelissä on hyvin puolustanut ja pystynyt pitämään pelikuria yllä. Radchenko. Hyvä harhautus, pääsee keskittämään. Kierteinen pallo suoraan Sumialalle. Vastassa Cimbalar, joka nappaa pallon Sumialalta ja sen jälkeen vapaapotku on Venäjän siinä tilanteessa. Ei siinä Antille jäänyt vaihtoehtoa. Näin oli pakko pysäyttää hankala vastustaja nimeltä Ilja Cimbalar, Moskovan Spartakin pelaajia hänkin, eli Oleg Ramantsovin luottopelaajia maajoukkueessa. Siinä on taas Radchenko, Polivanov kyttäämässä keskitystä tarkassa vartioinnissa molemmat. Ja sinne suuntaan syöttö lähti. Ei tullut perille asti. Ja sen jälkeen kohta tuoli tuntia ja edelleen ollaan 0-0 tilanteessa. Naapurin ankaran painostuksen alla Suomi on kestänyt erittäin hyvin. Pystynyt muutaman kerran itsekin lähtemään nopeisiin vastaiskuihin. Ei ihan selkeisiin maalipaikkoihin ole pystynyt joukkueemme. Ei toisaalta myöskään Venäjän painostuksestaan huolimatta. Se on kyllä hallinnut tapahtumia toimassa maalinsa suuta. Eli ei Kari Laukkanen toistaiseksi ihan pahoja hetkiä ole kokenut. Vaikkakin Venäjä on hallinnut, se on pakko myöntää tässä vaiheessa, että punapaitainen joukkue on kentällä ollut se, joka on liikutellut palloa enemmän kohti vastustajan maalia. Mutta kun on nyt kestetty jo kohta puoli tuntia, niin varmaan se myöskin jossain määrin rassaa vastustajaa, kun ei se pääse hallinnasta huolimatta ihan selkeisiin maalintekopaikkoihin. Aivan varmasti näin on ja alkaa pikkuhiljaa hermostumaan ja sen kautta kun me vaan uskalletaan pelata, niin kyllä meillekin maalintekotilanteita tulee. Petri Tiainen suojaa hyvin jälleen. Anopka. Pulkkov. Saa pallon takaisin, sen jälkeen pieni siirto Kolivanoville, joka on vaikeuksissa siinä. Joutuu syöttämään taaksepäin, hyvin sekin käy. Ja näin Nikiforovin kautta haetaan uutta vauhtia. Anopka. Cimbalar odottaa syöttöä, odottaa turhaan. Toistaiseksi ainakin, ja tilanne päättyy paitsioon, ei siinä mitään hätää, vaikka Kolivanov pallon pelaakin Suomen maaliin asti. Rajamies liputti selvän paitsion merkiksi, ei siinä mitään hätää. Kyllä niissä tilanteissa pallon saa pelata maaliin, kun rajamies tarkkana seuraa, ja siinähän oli Kolivanov metri kaupalla palunut puolustuslinjan taakse, ja paitsi oli päivän selvä. Onopka. Mostovoi. Cimbalar. Nikiforov. Kopto. Siirto keskelle. Ja Lindberg taas kerran hyvin kattavassa. Todella hyvin Janne on päässyt iskemään näihin ristisyöttöihin. Tarkkana pelaajana on nähnyt, mihin suuntaan pallo menee, ja monta kertaa hän on tällä tavoin riistänyt pallon vastustajalta. Anopka. Jelm pääsee väliin, mutta pallo ajautuu Pulkkoville. Sieltä vasemmalta löytyy tällä kertaa sinne siirtynyt numero 9, joka on Mostovoi. Näin hänkin vaihtaa hyvin paikkaa, ja nyt tulee paha paikka, ja siellä on, ja maalintekijänä on Vasili Kulkov.
Näin ylivoima tuotti johto-osuman Venäjälle maalintekijänä Vasili Kulkov, jolle pelataan mainio paikka ja varmasti mies näkee maalin oikean alakulman ja sijoittaa pallon sinne. 32 minuuttia pelattu ja Venäjä siirtyy 1-0 johtoon, eli kun Helsingissä pelataan, niin silloin kirjoitetaan 0-1 maalintekijänä Vasili Kulkov. Todella tarkka sijoitus, siihen ei Erik Holmgren ehdi muuta kuin aitio paikalle seuraamaan pallon kulkua Suomen maaliin. Joo, siinä oli loistava syöttö Mostovoilta Koluvanoville. Pystyy puolustuksen selustaan. Ja sen jälkeen maltillinen keskitys taakse. Hyvin usein sieltä sinne taakse rankkirajalle unohdetaan. Ja tällä kertaa Kulkov unohdettiin sinne ja siitä helppo ohjausmaali. Se oli juuri sitä paitsi sellainen tilanne, mistä on puhuttu, että Mostovoi oli juuri vaihtanut paikkaa, niin kuin todettiin, että nyt vaihteeksi siirtynyt vasemmalle paikalle, ja se varmaan osaltaan vähän sekoitti vartiointipeliä, ja hän pääsi vapaasti etenemään ja antoi todella mallikkaan syötön Kulkoville. Nyt Suomen vapaa potku. Venäjä pelaa taktisesti erittäin hyvää jalkapalloa. Pelaajat liikkuu ja silloin Suomen puolustuspeli joutuu vaikeuksiin, kun on sovittu, että kuka ottaa kenetkin ja täytyy vaihtaa miehiä. Eli se vaatii myöskin Suomelta taktisesti paljon ja pelaajilta puhumista koko ajan. Miehen luovuttamista, miehen vastaanottamista. Mutta ennen kaikkea tässä olisi tärkeää nyt saada oma peli pyörimään, eli uskaltaa pelata myöskin hyökkäyspeliä. Viimeksi hän kävi näin Kreikkaa vastaan, silloinkin vierailija johti, mutta Suomi korjasi potin lopulta ja siihen on pakko uskoa tälläkin hetkellä tässä kamppailussa. Sumiala, Paatelainen, Tiainen pahassa paikassa, antaa hieman harhasyötön. Chimbalar täydessä vauhdissa, erittäin hyvä syöttö. Niin ei 1-0 tappio merkitse vielä yhtään mitään. Kyllä tästä täytyy uskaltaa pelata omaa peliä ja luottaa siihen, että maalintekotilanteita tulee. Niin, tässä on paljon vielä pelaamatta. Tätäkin puoliaikaa vielä 10 minuuttia ja koko toinen on jäljellä ja 55 minuutin aikana ehtii kyllä tehdä pari maalia niin, että ottelu kääntyy Suomen eduksi. Ja Suomelle taas hyvästä paikasta vapaa potku. Ari Hjelm asettamassa palloa paikalleen. Siinä on myöskin Janne Lindberg. Saa nähdä, tässä varmaan yritetään tehdä Paatelaisen kanssa screeniä tuonne taakse. No Rami Nieminen menee näköjään sinne valmiiksi. Ajatuksena se, että pelataan tuonne taakse tyhjä tila ja sinne mies ryntää. Katsotaan nyt miten se tapahtuu. Vai laukolta Tsippa suoraan? Lindberg siinä lähempänä palloa. Ari Hjelm hieman taaempana. Rantanen, Tiainen. Suoraan maalivahti Dimitri Kharinin kouriin menee se syöttö. Näin pääsee Venäjä avaamaan taas nopealla. Sen jälkeen peli hieman rauhoittuu ja Noppon kautta haetaan ihan uutta kuviota. Kolivanov, Hjelm pääsee väliin. Hyvä harhautus, erittäin hyvä harhautus. Ja sen jälkeen hän on vaikeuksissa eikä saa palloa pois, mutta Suomen onneksi kaikkien aikojen maalintekijä oli tulossa ja se jatkuu vielä. Laukkanen näppäränä miehenä näki tarkalleen, että pallo jäi sinne lirumaan kentälle. Avaa nopeasti vasemmalta Sumiala. Bogtunia vastaan Lindberg. Hjelm. Hyvä harhautus, mutta Kulkov pääsee väliin. Siinä tilanteessa taas Rami Nieminen on hieman liian kovakourainen. Vastustajana ollut Juri Kovtun. Kärsivänä osapuolena vapaa potku Venäjälle. Kyllä Venäjän johtomaalin jälkeen ainakin minusta näyttää siltä, että Suomi on lähtenyt tähän jatkoon nyt hieman aggressiivisemmin. Totta kai sen on pakko tehdä, nyt tullaan maalin tappiolla, koska siitä ei tule yhtään pistettä
tasapelillä saadaan sentään piste ja voitosta 3 pistettä, ja pakkohan tässä on asenteet saada korjattua hieman ja saada peli tasoittumaan, koska vain aggressiivisella pelillä saadaan myöskin maalipaikkoja luotua. Ei tietysti pidä liikaa panostaa siihen, koska se avaa kyllä näin taitavalle joukkueelle vastaiskun paikkoja, eli ei pidä innostua liikaa, maltilla edelleenkin, mutta huomattavasti rajummin panostettava hyökkäyspeliin tässä ottelun jatkuessa. Kolivanov. Mutta hyvä on vartiointi tällä hetkellä. Kulkko, todella hyvä syöttö, ja näin on laukaisupaikka valmis, ja näin pääsee kyllä valitettavasti tykittämään 2-0 johdon jo tässä ottelussa Valeri Karppin. Siinä ensimmäisen maalin tekijä Kulkko järjesti tilanteen Valeri Karppinille, joka todella tarkka laukaus poikki rivan kautta menee maaliin, ja 2-0 naapurille on selviö. 39,5 minuuttia pelattu. Siinä erinomaisesti pelattu tilanne Karppinille. Voidaan taas sanoa, että se juoni 2 pelaa 3. Lyhyttä näppärää syöttöpeliä. 1-2 kosketuksella ja sen jälkeen laukaus. Se taitaa vielä matkalla osua suomalaispelaajaan, ja sen takia siitä laukaus tulee vieläkin tarkempi. Katsotaan tässä vielä kerran, osuuko se. No enpä mennä sanomaan tuosta hidastuksesta, mutta näytti siltä, että se pikkusen muutti suuntaa. Se nyt on sama tekevää, mutta maalin tekijä Valeri Karppin, Real Sociedad, ei siinä mitään hätää. Anoppa. Tälläkin kertaa vasemmalta lähdetään. Simbalar, jonka Janne Mäkelä ja syöttelevät taitavasti. Kyllä, tämän tasoisia pelaajia vastaan tietysti on hyvin vaikea pelata. On. Niin, koska kyllä se on tässä pakko sanoa ja myöntää, että vastustajan joukkueessa on niin taitavia pelaajia, että välillä on ihan ilo katsoa peliä. Mutta tämä pitää nyt ymmärtää oikein, koska hyvin pelaava joukko on aina hyvä, vaikka se olisi kaatamassa omaa maajoukkuetta, niin kyllä sillä on annettava tunnustus siitä, että se pelaa todella hyvää jalkapalloa tällä hetkellä. Nimenomaan sellaista, ja se kun sanotaan, että jos joku joukkue laukoo ottelussa enemmän kuin 10 kertaa, niin on hyvin todennäköistä, että niistä laukauksista joku menee maaliin, ja Venäjähän on laukonut todella paljon. Todella paljon. Vapaapotku antamassa Aleksander Mostovoi. Ja hyvin antaakin. Ja näin on 3-0 selviö. Paluu palloon iskee Dmitri Radchenko. Siinä Holmgren epäonnistui putsauksesta suhteellisen helpossa tilanteessa, ja Radchenko sai pallon ja pääsi laukumaan. Holmgrenin puskusta suoraan Radchenkon jalkoihin ja lähietäisyydeltä todella tarkka kova veto ohi Laukkasen. Ja Venäjä johtaa 3-0. Radchenko maalintekijä. Holmgren. Hyvä siirto oikeaan laitaan Karppinille. Siinä oli Holmgren aavistuksen epävarma, mutta hänen onnekseen pallo menee Janne Mäkelälle. Syöttöyritys Sumialalle on aavistuksen liian lyhyt. Suomi saa pallon, kunnes peliaikaa jäljellä. Tilanne tällä hetkellä Suomi 0 maalia, Venäjä 3. Ensimmäinen puoliaika VM-karsintaottelussa on kääntynyt puolituntisen jälkeen aika murheelliseksi. 10 minuuttia 3 maalia vastustajalle. Siinä on tasoitusta kerrakseen. Anopko. Omatkaan minne asti toppari tulee pelaamaan. Joo. Sumiala jättö Jelmille. Jää liian lyhyeksi. Sumiala uudestaan. Anopko vastassa. Paatelaisen siirto Sumialalle. Erittäin hyvin syötetty Niemiselle, takaisin Sumialalle.
Tiainen. Ei tuomarilla ollut muuta vaihtoehtoa kuin jättää vapari. Toisaalta meidän pitäisi pystyä liikuttelemaan nopeammin Kyllä, palloa. Ehdottomasti. Vapapotku antamassa Janne Lindberg. Aavistuksen liian korkea. Mutta sekin riittää tilanteessa. Näin lähtee Kolivanov etenemään. Ja syöttötila löytyy ja pallo liikkuu todella nopeasti hyvin. Karpinin keskitys. Simbalar. Karppinen ei tilanteeseen ihan hyvin pääse. Nieminen oli vastassa. Sumiala. Hyvä harhautus. Juoksivat. Niin. Puoliaika on vielä nautittavampi kuin ensimmäinen, koska totuuden nimessä pitää aina antaa tunnustusta vastustajalle silloin, kun se on tarpeen. Ja ei tässä voi kun toistaa sen, mikä sanottiin jo ensimmäisen puolen aikana. Eli kun tarjotaan hyvää jalkapalloa, niin siitä on syytä nauttia. Tietysti toivomus on edelleenkin se, että oma joukkue pystyisi nyt vähintään samantasoiseen peliin kuin mihin on pystynyt Oleg Ramantsovin luotsaama Venäjä tässä kamppailussa. Toinen puoliaika valmis alkamaan. Miksu Paatelainen on tullut pois kentältä ja tilalla Petri Järvinen. Petri Järvinen siis. Janne kentällä. Mäkelä on tullut pois ja tilalla Kim Suomi. Ja nyt täytyy muistaa, että Suomella on vielä yksi vaihto mahdollista tehdä. Eli näissä otteluissa nykyisin sallitaan 3 vaihtoa. Juuri näin. Eli vaihtopenkillä on vielä kenttäpelaajista Marko Tuomela ja Tommi Grönlund ja varamaalivahtina on Petri Jakko. Venäjän joukkueessa en ainakaan minä vielä olen nähnyt yhtään uutta pelaajaa kentällä. Ollaan tarkkana ja katsotaan, onko sielläkin tehty vaihtoja. Viktor Anopkola pallo. Syöttö keskemmälle Juri Nikiforoville. Sen jälkeen lyhyt syöttö Aleksander Mostovoille. Ja taas lähdetään vasemmalta ihan niin kuin ensimmäisen puolen aikana. Kim Suominen. Syöttö suoraan Nikiforoville, joka nousi hyvin tilanteessa. Aavisti mihin pallo tulee ja se kertoo pelimiehen tarkasta silmästä siinä tilanteessa Nikiforov. Hyvin keskelle pelataan taas Kulkoville. Taas näppärä siirto ja puolustuslinja heti alussa pienissä vaikeuksissa. Chimbalar yrittää suoraa ratkaisua ja Sumiala pelaa pallon pois yli sivurajan rajaheitto Venäjälle. Kyllä tämä lähtee liikkeelle vähän saman kaavan mukaan kuin tunti sitten, eli Venäjä lähtee hakemaan vielä lisäosumia tässä kamppailussa. Todella hyvin pelattiin paikka siinä Radchenkolle, joka ei saanut palloa haltuunsa. Venäjä ei ole tehnyt yhtään vaihtoa. Ei. Kaikesta näkee sen, että pelaajat ovat vapautuneita 3 maalista ja pystyvät pelaamaan sitä jalkapalloa, mitä he osaavat. Mostavoi. Vasemmalla viilettää Kolivanov. Syöttö keskelle. Menee aavistuksen liian taakse. Holmgren pääsee väliin. Suominen. Nikiforov ehtii palloon ennen Petri Järvistä. Suojaa hyvin ja näin pallo yli sivurajan rajaheitto nopeasti maalivahti Haarinille. Anopka. Kulkovin siirto laitaan. Aivan vapaana täällä vasemmalla on Kolivanov, joka viittoileekin syöttöä sinne.
Onopko katsoo vähän sinne suuntaan, mutta antaa lyhyemmän syötön Mostovoille. Taas pieni näppärä siitä eteenpäin Klestoville ja sen jälkeen laitaan Kolivanoville, joka nopeasti lähtee liikkeelle. Keskitys, Laukkanen. Laukkanen tuli hyvin hakemaan pallon. Erittäin hyvin siinä tilanteessa. Hän oli valmiina avaamaan jo peliä nopeasti, mutta kun Suomen joukkue joutuu vetäytymään niin alas, niin ei pystytä palloa nopeasti pitemmillä syötöillä pelaamaan. Suominen näki tilanteessa hyvin Antti Sumjalan, joka lähti aavistuksen liian aikaisin. Hän ajautui puolustajan taakse ja näin paitsi oli selvä siinä tilanteessa, ei siinä mitään, mutta hyvin kyllä Suominen näki tilanteessa. Se on sellainen puolinopea yritys Laukkasen pallon vangitsemisen jälkeen, mutta ei ihan valmista siitä tullut. Hyvä se tilanne oli ja etenkin Suomisen osuus siinä oli mainio, mutta Antti lähti pikkusen liian aikaisin. Klestovin syöttö. Nikiforov, Onopko. Aika rohkeata peliä hyvällä tuloksella, kun ei vastustaja saanut palloa. Kulkov. Klestov. Cimbalar. Ja vastaan tulee Markku Kanerva, joka siinä tekee rikkeen tilanteessa. Noin. Työntää Cimbalarin pois tilanteesta ja Venäjälle vapaa potku. Toista puoliaikaa pelattu hieman 4 minuuttia. Ja Venäjällä erikoistilanne vapaa potkun muodossa. Sitä juonimassa Aleksandar Mostovoi ja Ilja Cimbalar. Kyllä jatkuvasti tällä kolmiopelillä ja yhden kosketuksen syötöillä Venäjä repii pahoja aukkoja, etenkin tällä vasemmalla puolella. Niin... Ja se mikä on merkille pantava myös, kun liikkuva pelaaja syöttää liikkuvalle pelaajalle. Eli silloin... Ja Kim Suomiselle tilanteesta varoitus. Venäjällä rajaheitto. Kolivanov, hyvä harhautus ja siellä on valmista. Näin tulee 3-0, taisi olla taas Vasili Kulkov maalintekijänä. Pääsee ihan sydämensä kyllyydestä laukomaan. Rajaheiton jälkeen pallo täysin vapaalle miehelle ja näin Kulkov tekee toisen osumansa tässä ottelussa. Tilanne 0-4. Pelattu toista puoliaikaa 5,5 minuuttia. Kolivanov laidasta läpi. Loistava keskitys taakse. Voi sanoa, että tietyllä tavalla ensimmäisen maalin kopio. Joo, ihan tarkka kopio siitä. Ja siinä sivurajan heitossa miehet vaihtoivat paikkaa liikkeelle. Ja nopea, terävä heitto siinä. Jelm. Nikiforov vastassa. Ja siitä ei ohi mennä ainakaan helpolla. 7 venäläistä palaa nopeasti puolustukseen. Kyllä tässä tänään täytyy sanoa, että ollaan nähty Venäjän taholta loistavaa jalkapalloa ja nimenomaan sellaista pelaamista, josta meidän kaikkien suomalaisten pitää ottaa oppia. Joukkoissa voi tietysti kyllä säästää sen jonkin toiseen otteluun, ei välttämättä Suomea vastaan. se on kyllä ihan totta, mutta jos nyt jotain positiivista halutaan etsiä, niin otetaan oppia. Se on ihan totta, että näinhän se pitää nähdä se tilanne ja ei maailma tähän kaadu. Se itseluottamus, millä pelaajat liikuttelevat palloa, syöttelevät. Tietysti se itseluottamus tulee tuhansien toistojen kautta ja kovien pelien kautta. Ja uskalletaan pelata, syötellä. Sitä tänään oikeastaan kaipaisin vielä suomalaisilta pelaajilta, koska kuitenkin meilläkin on semmoisia pelaajia, jotka pystyy pelaamaan. Sumijala.
Tässä on oikeastaan semmoinen tilanne, että kun potkisi tukkainta vastaan, 1 vastaan 3 ja yrittää läpi, kyllä palloa pitäisi pystyä laittamaan liikkeelle ja sitä kautta etsimään niitä. Ja näihin tilanteisiin suomalaiset pelaajat ovat ajautuneet oikeastaan aika usein tässä kamppailussa. Oikeastaan ihan mahdottomaan tilanteeseen, jossa ympärillä on 3 vastustajaa ja pelitilaa on hyvin vähän, koska totta kai 3 miestä pystyy puristamaan yhden pelaajan niin ahtaaseen tilaan, ettei sieltä syöttötietä löydy oikeastaan mihinkään suuntaan. Ja no kyllä oikeastaan tuossakin Sumiolan tilanteessa äsken syöttämällä taaksepäin, niin kuin venäläiset lähtivät myöskin etsimään taaksepäin syötöllä paikkaa ja tavallaan nimenomaan haetaan sitä paikkaa. Ja sitten sen jälkeen kun se löytyy, niin sitten liikahdetaan virallisesti. Mostovoin pitkä syöttö suoraan yli päätyrajan ja Suomi jatkaa 4 maalipotkulla. Tässä kentän laidalla alkaa olla sen verran liikehdintää myös Venäjän vaihtopenkin läheisyydessä, että varmaan valmentaja Oleg Ramanchov jossakin vaiheessa vaihtaa pari uutta pelaajaa kentälle. Etenkin jos tilanne säilyy tällaisena, että Venäjä johtaa tätä ottelua, niin kuin tällä hetkellä tekee 4 maalin erolla. Mostovoi. Venäjällähän on laaja kaarti, että kaikkia ulkomaan pelaavia ammattilaisia ei ole edes kutsuttu. Näin on. Rantanen. Suominen. Aikaili ehkä hieman tilanteessa, näin pääsi vastustajan väliin. Pallon riistohan siitä tuli. Kulkko. Polivanov pääsee ihan vapaasti etenemään. Pieni näppärä syöttö, aavistuksen liian näppärä. Rami Nieminen ehtii väliin. Anopko ja rajaheitto Venäjälle. Anopka. Laukkanen. Ei Laukkasellakaan hirveästi töitä ole maalissaan ollut, koska 4-0 tai 0-4 tilanteesta huolimatta, niin, ja vaikka laukauksia on tullut, niin ihan niitä kiperiä tilanteita ei ole ollut. Nämä maalit ovat olleet niin selkeitä tapauksia, ettei Kari niille ole mitään voinut. Ja tietysti joku voi sanoa, että no onhan silloin ollut työllistettynä, mutta kun ei periaatteessa ole ollut, poiminut pallon verkosta 4 kertaa, mutta siinä ne hommat on olleet. Niin, ei oikeastaan semmoisia hirvittäviä pelastuksia Laukkasen on tarvinnut tehdä. Ja toisaalta nämä maalit, niin onhan ne ollut kyllä semmoisia, että ei niitä kyllä, niistä kyllä maalivahtia voida. Ne on niin sanottuja tehtyjä maaleja todella. Hyvien kuvioiden jälkeen nopeilla siirroilla ja tarkoilla laukauksilla ja itseluottamuksella. Ja se kasvaa tietysti tulosten myötä. Nikiforov. Taitava hyvä siirto. Syöttelytys vasemmalle. Ei mene Chimbalarille asti, mutta se avaa oikealta jo. Sitten taas maalintekopaikan. Chimbalar siinä vasemmalla viittoli, että minulle pallo. Nikiforov näki tilanteen toisin ja siinä pääsee Rami Rantanen väliin ja samoin Rami Nieminen, että tällä kertaa maaliyritys jäi siihen. Mostovoi ei lisännyt enää joukkueensa maalitiliä. Se on nyt jo sen verran kova, kun joukkue on tehnyt 4 maalia. Tässä lohkossa Venäjä on tehnyt 18 maalia. 6 ottelussa vain kerran on pallo pelattu Venäjän maaliin ja se kertoo myöskin siitä, että puolustus sillä toimii, kuten tässä ottelussa, ja hyökkäyksessä on terävyyttä. Chimbalar. Ihan siinä vieressä on Radchenko. Chimbalar lähtee itse etenemään pienestä kulmasta. Paha veto. Todella paha veto, mutta hyvin Laukkanen tilanteen näki. Sai vasemman käden siihen pallon tielle. Mutta kyllä Chimbalar osoitti tässä, kuten monta kertaa aikaisemmin ottelussa, että jos vähänkin annat tilaa, niin hänhän ei emmi hetkeäkään, vaan lähtee Holmgren siinä viimeisenä yrittämässä ennen Laukkasta. Olisiko se tässä Venäjän pelissä se vanha viisaus, että hyökkäisen paras puolustus, varsinkin silloin kun ollaan taitavia. Näin se taitaa olla. Karpin menettää pallon tilanteessa. Tiainen. Keskeltä löytyy Kanerva.
Petri Järvinen vastaan Onopko. Onopko on taitavampi tilanteessa. Nämä on oikeastaan niitä syöttöjä, mitä Suomen ei pitäisi antaa. Uskaltaa tossakin pelata. Kanerva liikutella palloa ja panna venäläiset pikkasen juoksemaan. Kulkov. Laukka. Siinä nyt maalivahti Haaren tuli aika oudolle seikkailuretkelle. Onneksi siinä puolustus oli paikalla ja Nikiforovin ja toisen puolustajan Kovtunin avulla hän selvisi tilanteesta. Tämä on aika tyypillistä Harinia, joka pelaa Englannin liigassa Chelsean joukkueessa. Hyvä maalivahti, pari vuotta sitten rankattu jopa maailman ykköseksi, mutta joskus käy näin, että hän lähtee aika harkitsemattomasti maalistaan kauas alueensa ulkopuolelle. Mutta silloin tietysti on hyvä lähteä, jos tietää, että kaveri on auttamassa. Niin, muuten voisi tulla ourainen paikka. ja tällaiset pelaamisessa, kun joukkue pelaa ylhäällä vastustajan kenttäpuoliskolla, niin maalivahdin täytyy tulla ulos maalista. Mosta voi. Hyvä riistohukka. Nyt pitää saada vaan pallo liikkeelle. No ja Jannelle auttajia, jotta Janne pystyy syömään. Suominen. Radchenko. Onopko. Vasemmalla kädessä odottaa Kolivanon syöttöä, joka ei tule. Sumiala pääsee väliin. Jelle. Hyvä siirto Limperille. Tiainen. Ensimmäisen kerran Suomi liikuttelee rauhassa palloa. Uskaltaa etsiä vähän paikkaa ja saa myöskin venäläiset pelaamaan puolustuspeliä. Suominen. Noin. Rantanen. Oikein liikkeelle takaisin pallo. Suomiselle. Jelm. Ja maltilla edelleen. Liikutellaan ja etsitään paikkaa. Harhauttaa Onoppon. Keskitys lähtee, mutta ei Petri Järviselle asti. Onoppo. Jelm tilanteeseen. Onoppo pienissä vaikeuksissa. Pelaa pallon yli sivun rajaheitto Suomella. Mutta siinä oli nyt pitkästä aikaa ihan maltilla pelattu monta syöttöä eteenpäin ja pallo pysyi joukkueella ja näin saatiin hankittua ihan kunnon tilanne. Venäjä on vaihtamassa pois kentältä numeron 6. Kanchelskis tulee kentälle. Joo, ja kentälle tulee numero 15 Andrei Kanchelskis. Ehkä muistetaan Manchester Unitedista ja tänä päivänä pelaa Evertonissa. Joo, vaikka jotain epäselvää kuulemma siinä siirrossa vielä on, kun kasvattajaseura haluaisi niin ison osan siitä siirtosummasta, mutta Everton on se seura, jonka kanssa Kanchelskis on tehnyt sopimuksen pelattuaan muutaman kauden todella hyvin Manchester Unitedin joukkueessa. Nikiforov. Ja pitkä lakaisu suoraan Kim Suomiselle. Ja nyt kyllä Kim hieman tämän tilanteen tuhri. Epätarkalla syötelyllä se oli täysin mahdoton tavoiteltavaksi. Se oli tarkoitettu Rami Rantaselle, mutta Venäjän rajaheittoa siitä tuli. Suomi on myöskin tekemässä kolmatta vaihtoa. Kentälle on tulossa Tommy Grönlund. Nikiforov. Rantanen. Järvinen ahtaassa paikassa, menettää pallon. Simpalaa, syöttö taaksepäin Sleskoville. Jatkosyöttö menee suoraan Laukkaselle asti. KJK:n Tommy Grönlund on siis tulossa kentälle. Mutta se voi tapahtua vasta pelikatkon aikana se vaihto. Suominen. Kanchelskis. Onopko. Petri Tiainen pääsee jalallaan väliin, näin pallo Laukkaselle. Onopko
taas pääpelissä erittäin hyvä. Saa työnnettyä pallon Mostovoille. Tiainen. Jell. Nikiforodon väliin. Kanchelskis. Kolmiopelillä saadaan näin Kanchelskis etenemään laidallaan. Hyvä syöttö taas, mutta aavituksen liian korkea. Radchenko ei päässyt siitä puskemaan suoraan. Olisi tullut paha tilanne, mutta se on sitä jossittelua. Sen pallo jää edelleen Venäjälle. Anopka. Vasemmalla viittoilee Cimbalar. Syöttö menee Mostovoin kautta nimenomaan Cimbalarille, joka taas aika ahtassa paikassa haluaa esitellä tekniikkaansa. Pääseekin keskittämään ja paha keskitys siitä tuleekin. Laukkanen onneksi siinä Kanervan avulla valppaana seurasi tilannetta ja pystyy näin selvittämään sen, mutta kyllä Cimbalar repii pahoja haavoja Suomen puolustukseen vasemmalla laidalla edelleenkin. Radchenko menettää tilanteen. Suomi pääsee vastaiskuun. Rantasen syöttö Järviselle. Kanervan syöttö Sumialalle menee suoraan tällä kertaa Hlestoville. Cimbalar. Siirto vasempaan laitaan. Siellä viilettää Igor Kolivanov. Häneltäkin pari todella näppärää harhautusta. Vielä kolmas pelaaja ja neljäskin. Näin on Suomi pelattu pois tilanteesta. Ja Kolivanov pääsee vapaasti yrittämään keskitystä. Ja sieltä se lähtee, menee kauas 16 alueen ulkopuolelle. Mutta tilanne jatkuu edelleen aika pahana. Mostovoi. Nopea siirto. Ja pallo hänelle takaisin. Mutta tällä kertaa meni kyllä Kulkovin syöttö liian pitkäksi. Siitä huolimatta taas kerran hyvä esimerkki siitä, miten pelataan kaverille maalintekopaikka. Suomi tekee vaihdon ja Rami Rantanen tulee pois ja kentällä tosiaankin Tommi Pöyry. Toista puoliaikaa pelattu kohta 20 minuuttia. Ja Venäjä johtaa edelleen tätä EM-kaksintaottelua. Tehtyään 4 maalia tähän mennessä ottelussa. Suomi ei ole pystynyt vielä kertaakaan maalin tekoon. Grönlund. Kanchelskis ohi Rami Niemisen. Lindberg apuun ja Lindberg saa pallon työnnettyä pois pelikentältä. Venäjälle rajaheitto. Kyllä sekin kertoo jotain tästä Venäjän joukkueen tasosta, että Kanchelskis aloitti ottelun vaihtopenkillä ja tuli aika myöhään mukaan, mutta ei sitä huomannut pelissä. Sitä hänen poissaoloaan kyllä joukkue pelasi niin hyvää jalkapalloa, että tuskinpa Kanchelskisin läsnäolokaan kovin paljon sitä tasoa enää pystyy nostamaan, koska niin hyvällä tasolla joukkue on esiintynyt tähänkin mennessä tässä kamppailussa. Niin, tai voitaisiko sitten sanoa, että ehkä siitä syystä. Niin, voi olla näinkin tietysti. Kanchelskishän pelaajana on enemmän semmoinen etenevä ja voitaisiin verrata oikeastaan semmoiseen vanhan kansan laitahyökkääjään, joka ovelasti pystyy kieputtamaan pakkia pois pelistä. Kulkov. Mostovoi. Hlestov. Sen jälkeen Radchenko. Taas siirto toiseen laitaan, jossa on ylösnoussut Kopton. Lestov pelasi hyvin poikittaissyötön toiselle puolustajalle ja pudotti itse sinne, joten sama tasapaino kentällä säilyy. Kulkovin hyvä läpisyöttö. Ja näin taitaa 5. maali tulla ja maalintekijänä Igor Kolivanov. Maltilla, kunnes paikka löytyy. 5. maali tekijänä Igor Kolivanov. Toista puoliaikaa pelattu 22 minuuttia.
täytyy sanoa, että vaikka vastustaja näitä maaleja tekee, niin kyllä se tekee niitä taidolla. Kerta kaikkiaan ihaltavalla taidolla. Kulkov on jo 2 maalia tehnyt. Näki erinomaisesti Kolivanovin nousun. Hyvä siirto, jolla pelasi Laukkasen pois tilanteesta, eikä Kim Suominenkaan ehtinyt siihen. Ja näin oli Kolivanovilla aika helppo työ sijoittaa pallo maaliin. Ja kentälle tuli numero 16 Sergei Kirjakov, jota siinä pitkään valmisteltiin. Ja jos näin oikein, niin Radchenko tuli kentältä pois. Tarkistetaan se hetken päästä, kunhan seuraava tilanne on tässä pelattu. Venäjälle tulossa tästä tilanteesta vapaa potku. Tommy Grenlund taklaa Ilja Cimbilaria ja Sandor Pool, ottelun unkarilaistuomari, viheltää pelin poikki ja Suomelle vapaa potku. Kova veto ja siellä on pallo taas maalissa. Kyllä tässä nyt on tulossa sellainen tappio, että ei vaimasta väliä. Taas oli asialla Kolivanov, joka käänsi vapaapotkun suoraan maaliin. Sen vapaapotkun antoi numero 9 Aleksandr Mostovoi. 24 minuuttia toista puoliaikaa pelattu ja tilanne on nyt jo aika lohduton 0-6. Erittäin hyvin siinä ja röyhkeästi suoraan sanoen Kolivanov nousee siihen keskelle ja ohjaa taidokkaasti Mostovoin vapaapotkun Laukkasen selän taakse. Ja kyllähän siinä tilanteessa röyhkeä saa ollakin ja pitääkin olla. Suomalaiset eivät pystyneet vartioimaan ja päästettiin venäläinen ensimmäisenä palloon. Pieni osuma siihen, se muuttaa suuntaan ja maalivahti on vailla mahdollisuuksia. Yllätään teurastukselta nyt. Kyllä se nyt alkaa olla nimenomaan sitä. Tässä on kohta ykkösverkolla alkamassa uutislähetys ja sen myötä kun se hetki tulee, niin tämä lähetys siirtyy kakkosverkolle. Siihen on aikaa vielä parisen minuuttia ja niin pitkään tätä lähetystä seurataan ykkösverkossa ja sen jälkeen TV2 ottelun loppuun asti. Hjelm. Käyttää vastustajaa hyväkseen, pelaa pallon yli sivurajan Sergei Kirjakovin jalan kautta Suomelle rajaheitto. Rami Nieminen. Kirjakov. Hyvä siirto. Taas on Kolivanov vapaana. Pari harhautusta, mutta ehkä yksi liikaa tällä kertaa. Siinä pääsikin Suominen väliin ja näin ei ainakaan vielä Kolivanov tehnyt kolmatta osumaansa tässä ottelussa. Paha mies. 2 syöttöä, 2 maalia. Hjelm. Tiainen. Grenlund. Simpala rehtii väliin. Suomelle rajaheitto. Nopeasti pallo peliin Tiaiselle. Sumielan hyvä kääntö. Ei ihan perille asti. Grenlund jäi pois tilanteesta. Anoppa. Kleskov. Suoraan Kanervalle. Kolivanov. Hyvä jättö Kirjakoville, joka ei nyt saanut palloa mukaan. Kim Suominen. Kirjakov ohi Sumialan, joka käyttää väriä otteita tilanteessa ja näin Venäjälle taas vapaa potku. Siinä on paha, kun jää vastustajien jälkeen. Se oli sen verran raju taklaus, että Sumiala siitä varoituksen saa. Ja Venäjä tekee pelaajavaihdoksen kentällä, eli maalista poistuu Dmitri Harin. Hänen tilalleen tulee Stanislav
Cherkesso, Moskovan Spartakin maalivahti, pääsee näin kokeilemaan taitojaan EM-karsintaottelussa. Antti Sumialalle varoitustilanteessa vapaapotku on annettu. Moskva moi. Kaasanen nopea avauksensa. Jelle. Grönlund. Puolen minuutin kuluttua tämä lähetys siirtyy TV2. Pelaamatta on vielä 16 minuuttia EM-karsintaottelua, jota Venäjä johtaa tällä hetkellä Suomea vastaan numeroin 6-0. Siinä oli yksi Suomen harvoista hyökkäyksistä, mutta viisi pelaajaa. Minulla se on tarjonnut nautittavaa, erinomaisen hyvää eurooppalaista jalkapalloa ihan sen huipputasolta. Suomi pystyi puolisen tuntia pitämään maalinsa koskemattomana, mutta sen jälkeen vyörytys alkoi tuottaa tulosta ja vaikka tauollekin mentäessä naapuri johti jo 3 maalilla, niin se ei siihen tyytynyt, vaan Kari Laukkanen Suomen maalissa on saanut kokea sen nöyryytyksen, että 6 palloa on pelattu Suomen maaliin tässä kamppailussa. Mutta tämä pitää nyt unohtaa nopeasti sitten, kun se on pelattu. Ei ennen sitä. Tässä annetaan oppitunti, josta kannattaa kyllä jonkun verran sitä oppia ammentaa. Niin paljon sitä on ollut tarjolla. Etenkin tämä nopea tapa liikuttaa palloa yhden kosketuksen syötöllä ja kolmiopelillä ja tarkalla sellaisella on hakeuduttu maalintekopaikkoihin. Tuloksena 6 osumaa tähän asti. Sumiala. Nikiforov, joka nyt on tyytynyt tässä ottelun edetessä aika passiivisen rooliin, siihen puolustajan rooliin, ja tietysti eihän syytä ole noustakaan päättämään hyökkäyksiä, koska keskikentältä ja kärjestä löytyy niin paljon tulivoimaa, ettei kovapotkuinen Nikiforov ihan alun jälkeen ole yrittänyt näitä omia ratkaisuja, säästää niitä sitten seuraaviin peleihin. Niin Nikiforovilla on ollut tosi helppo päivä. On. Laukkanen. Suominen. Järvinen. Syöttö suoraan Chimbaladille. Nikiforov. Chimbalad. Erittäin hyvä siirto Klestoville, mutta hänen yrityksensä vei pallon suoraan Suomiselle ja sitä kautta taas Suomi kuittaa tämän kohteliaisuuden taas pelaamalla pallon yli sivurajan rajaheitto Venäjälle. Ilja Chimbalad. Ja vaihtomiehenä maaliin tullut Stanislav Cherkesson pääsee koskettamaan palloa ensimmäisen kerran tässä avaa oikealta. Anopka. Nikiforov. Anopka. Klesva. Tässä nyt Venäjä siirtelee maltillisesti palloa ja etsii paikkaa. Jos ei sitä löydy, niin he siirtelevät vaan ja pitävät sitä hallussa loppuun. Siinä Kolivanov kyllä luki tilanteen ihan väärin. Yhteispeli Chimbaladin kanssa vaihteeksi ei toiminut ihan hyvin. Mutta kyllä Kolivanov, kuten on todettu, on tehnyt ihan tarpeeksi tuhoja tässä ottelussa. Chimbalad. Mainio keskitys. Mutta sinne ehtii Kanerva apuun ja siitä ei lisää takaiskuja tullut. Anopka. Aika tiukka veto. Aika tiukka veto siinä lähti Kanchelskisin jalasta. Se oli sellainen tyypillinen tuohon maalin luukulle ja jos joku siihen pääsee väliin oma tai vieras, niin se saattaa siitä kiputa maalle. Nyt se meni Rami Niemisen jalan kautta kulmapotkuksi.
Anopko. Laukkanen. Viktor Anopko erittäin laajalla säteellä tässä ottelussa pelannut, todella taitava Moskovan Spartakin pelaaja. Taas hän on paikalla, mutta nyt pusku meni suoraan Holmgrenille. Grönlund. Hieman vajaa 15 000 katsojaa on ollut seuraamassa tätä Venäjän näytöstä. Enemmän tänne ehkä odotettiin. Kauniissa lämpimässä kesäillassa on se voinut tulla jopa tuplasti enemmän katsomaan huippuesitystä. Sumiala. Grönlundin hyvä syöttö. Eikä ole paitsiota, mutta Jelmin kuti lähtee aavistuksen liian myöhään. Hän tarvitsi pikkusen liian paljon aikaa. Ei saanut heti palloa haltuunsa ja näin pääsi maalivahti Stanislav Cherkassov oikeastaan säikähdyksellä tästä tilanteesta. Erittäin hyvä harhautus, mutta pallo kimposi pikkusen liian kauas vasemmalle, kun Jelm siinä harhautti pois tilanteesta Nikiforovin, joka nyt ensimmäisen kerran ottelussa koki semmoisen tuskan hetken, josta olisi saanut olla näyttöä jo aikaisemmin. Se oli erinomainen syöttö Grönlundin Tommilta ja suoraan Jelmille jalkaan. Ehkä Chico ei edes odottanut, että pallo tulee. Niin se taisi olla. Harmin paikka, ettei siitä tullut sitä lohdutusmaalia. Joka tapauksessa ehkä ottelussa ensimmäinen hyvin pelattu maalintekotilanne Suomeen. Anopko. Kanchelskis. Kirjakov. Kanchelskis. Takaisin Kirjakoville, jota Nieminen vartioi tarkkaan. Kanchelskis. Mostavoin syöttöyritys epäonnistuu. Näin Lindberg puskee pallon maalivahti Laukkaselle. Ja puskustahan saa maalivahti ottaa pallon käsiinsä silloin kun oma pelaaja sen hänelle päällään ohjaa, mutta ei jalkasyötös. Sumiala. Anopko. Chimbalaan. Anopko. Taitava, hyvä, maltillinen pelaaja. Hieno siirto siinäkin ahtaassa tilassa. Kanchelskis. Kirjakov sinne hänen paikalleen. Hetkeksi Kanchelskis menettää tasapainonsa, se riitti. Ja siinä tilanteessa rikkoina oli Kulkov. Jos nyt jostain sitten halutaan eroja etsiä näin suureen tasoeroon, niin tietenkin se löytyy tältä taidon puolelta siinä, missä suomalaiset pitävät palloa. Venäläiset liikuttelevat sitä nopeasti ja saavat kentällä tämmöisen ruotsalaisen me-tarpeettareen ajatuksen. Eli autetaan toinen toista, liikutaan vapaaksi niin, että pallollisella pelaajalla on mahdollisuus syöttää. Syöttömahdollisuuksia on 1 tai 2. Kaksi pelaajaa pelaa kolmannelle ja niin edelleen. Tämä on se jalkapallopelin perusasia, eli oppia syöttämään nopeasti, ottamaan nopeasti palloa haltuun, liikkumaan nopeasti, vaihtamaan paikkaa. Siitä se tasoero pikkuhiljaa syttyy. Niin. Kanchelskis. Nieminen tarkkana. Kanervakin apuun. Keskitys Lindbergille. Tiainen. Järvinen. Siinä kahden kovan pelaajan yhteen törmäys Petri Järvinen Venäjän joukkueesta. Juri Kopton. Molemmille tulee sen verran tuntumaa kaveriin, että hetken aikaa kentän pinnassa oltua molemmat ovat valmiita jatkamaan. Ei siinä mitään sen kummempaa ollut. Tietysti täytyy myös muistaa sekin, että Venäjällä on tänään onnistunut melkein kaikki. Ja Suomi ei ole ollut parhaimmillaan. Silloin kun tämän tasoista joukkuetta vastaan pelataan, niin kyllä meillä täytyy se onnistua myöskin kaikki. Taisi olla paras päivä. Tänään se ei meillä ole ollut. Mostavoin syöttöyritys Kanchelskille epäonnistuu.
Grenlund. Sumiala. Nikiforov ehti väliin. Grenlund. Suominen. Ja siinä rikkojana tällä kertaa 2 maalin tekijä Vasili Volkov. Suomelle tilanteesta vapaapotku uhrina oli Petri Tiainen. Vai menikö se toisin päin? Se näyttää menevän niin päin, että vapaapotku on Venäjän siitä tilanteesta. Kyllä se niin Petri oli. Minä näin sen tietysti toisin. Joo, Petri yritti suojata siinä ja saada palloa itselleen. Samalla hän takas väärin. Nimittäin kyllä siinä minusta edelleenkin Kulkovkin tulee aika rajusti Tiaisen selkään, mutta näin sen tulkitsi ottelun erotuomari Sandor Pool Unkarista, enkä loppujen lopuksi paljon sitä protestoi, mutta näytti siltä, että Kulkov tuli Tiaisen selkään ja samalla Tiaisen käsivarsi heilahti sen verran, että tuomio meni tällä kertaa näin. Mutta kyllä muuten Sandor Pool on taas kerran osoittanut olevansa ihan maailmanluokan erotuomari. Joo, kyllä hän on hallinnut hyvin ja oikeassa paikassa ja jakanut varoitukset ja ollut todellakin näkymätön tuomitsija. Sumiala. Grenlund. Sumiala. Taas kerran tiukasti partioituna, joutuu näin siirtämään vastuun hetkeksi Suomiselle, joka saa pallon takaisin Holmgrenilta. Eikä siellä Järvinen saa kovin paljon liikkumatilaa. Kyllä postimerkin tavoin häntä seuraa Juri Kovtun, Venäjän numero 2. Ja kyllä sen on nähnyt sekä nyt Järvisen pelissä että sitä ennen Paatelaisen otteissa, että siinä on aika tiukka pihti, kun Kovtunin tasoinen mies keskittyy kokonaan tähän vartiointipeliin. Nytkin ehti jalallaan väliin ja siitä tuli tietysti Suomelle kyllä rajaheitto, mutta näin Kovtun esti ehkä pahemman tilanteen. Uusi yritys taas vasemmalta. Sumiala. Oikea-aikaisesti maalivahti Cherkassov tuli maalistaan ulos. Pitkä avaus menee suoraan Holmgrenille ja siitä takaisin Laukkaselle. Holmgren, Lindberg. Hjelm. Nyt pelattu jo hieman yli 40 minuuttia toista puoliaikaa ja Venäjä johtaa tätä karsintalohkon EM-karsintakamppailua Suomea vastaan murskaavan ylivoimaisesti 6-0. Sumiala. Lestovest ehti väliin. Nikiforov. Anopko. Nyt pelataan jo varman päälle. Tässä ei lähdetä millään hirveällä innolla enää eteenpäin. Kyllä jokainen pelaaja kentällä tietää, että tämä kamppailu on ratkenut aikoja sitten. Ja tässä nyt odotetaan sitä hetkeä, että 4 minuuttia vielä kuluisi. Sen jälkeen kamppailu on käyty ja voidaan aloittaa keskittyminen seuraaviin otteluihin, joita Suomelle tietysti nyt jää 2 kappaletta tämän jälkeen, molemmat vieraissa. Ensin Skotlanti ja sen jälkeen Venäjä, ja niissä pitäisi pisteitä tulla, jotta mahdollisuus lopputurnauspaikkaan säilyisi. Mutta muistutetaan nyt vastoinkäymisen päivänä, että ei ainoastaan lohkovoittaja mene jatkoon, vaan 6 lohkojensa kakkosta matkaa myöskin ensi vuonna EM-lopputurnaukseen. Eli siinä suhteessa vielä paljon eri vaihtoehtoja löytyy eri lohkoissa ja niistä on turha jossitella tällä kertaa, koska tänään kävi näin, että vierailija oli parempi. Se mikä tietysti Suomen osakkeita huomattava on se, että tänään tulee takaisin paljon. Se on totta. Se vaikuttaa maalisuhteeseen. Mutta kaikesta huolimatta meillä on vielä mahdollisuudet. Ja Suominen. Ja sen mukaan meidän täytyy tietysti tehdä töitä. Näin on, ja etenkin Jukka Ikäläisen pitää niitä töitä tehdä, ja myöskin seuravalmentajien tietysti pitää oma osuutensa hoitaa, ja pelaajien pitää ennen kaikkea, maajoukkueen pelaajien pitää tämä kokemus sillä tavoin unohtaa, että se ei rasita seuraavassa ottelussa Skotlantia vastaan syyskuun 6. päivänä. Mutta muuten kannattaa tietysti muistaa, että
välillä joutuu tällaiseen pyöritykseen. Niin kyllähän kaikki lähtee seuratyöstä ja siinä varmasti meillä on paljon parannettavaa. Eli sitä kansainvälistä kokemusta pitää saada lisää ja pelaajille kansainvälisiin peleihin harjoitusmahdollisuuksia. Mutta kun kaikissa tilanteissa pitäisi muistaa se positiivinen tilanne, niin katsotaan miten Polivanov Simbalan tilanne. Tässä rakentaa maalintekopaikkaa, mutta ei päässyt nyt vielä Kanchelskis tekemään maalia. Polivanov hakee kolmatta osumaansa, mutta Laukkanen estää sen toistaiseksi. Se oli jo leikkimistä. Niin oli. Laukkaselta hyvä torjunta Kanchelskis pukkauksella. Erittäin hyvä. Niin oli sanomassa sitä, että kyllähän tämä vuosi on ollut, kävi karsinossa miten tahansa, erinomaisen hyvä jalkapallovuosi, koska vielä tällä hetkellä sekä A-maajoukkueella että olympiajoukkueella on mahdollisuudet päästä suureen tavoitteeseen, eli A-maajoukkue ensimmäistä kertaa EM-lopputurnaukseen ja olympiajoukkue vastaavasti on varmasti matkalla vielä kohti olympiakisoja, ja se, jos mikä, kertoo siitä, että meidänkin tasomme on todella hyvin nousussa. Tässä äskeinen tilanne vielä, jossa Polivanoville tarjoutuu loistava tilaisuus kolmanteen osumaan kamppailussa, mutta hänen aikeensa tiellä on Kari Laukkanen. Suomelle kulmapotku. Nyt on pelattu hieman yli 44 minuuttia, ottanut toista puoliaikaa ja se on viimeisiä tilanteita Suomelle. Cherkassov nyrkkeilee pallon pois takaisin Polivanoville. Hänen syöttönsä menee suoraan Rami Niemiselle. Ja hänen syöttönsä taas Laukkaselle. Niin totta kai suomalainen jalkapallo on mennyt eteenpäin ja hyviä voittoja on tullut. Ja todellakin olympiajoukkueella on mahdollisuudet Atlantaan ja A-maajoukkueella vielä mahdollisuudet EM-kisoihin. Eli yksi tappio ei kaada sitä työtä, mitä Suomessa monet ihmiset jalkapallon eteen tekevät. Laukkanen. Lindberg menettää pallon tiukassa tilanteessa. Mostavoi. Holmgren. Klestov. Kulkko vaikeuksissa. Mutta taas kerran tiukkana paikalla ollut Onopko saa pallon siirrettyä Kirjaakoville, mutta siihen se jäi. Näin on toinen puoliaika pelattu loppuun. 45 minuuttia täyttyy tauon jälkeen. Ja ottelun päättyessä taululla ovat hieman masentavat numerot. Venäjä on voittanut Suomen EM-karsintaottelussa tässä lohkossa maalein 6-0. Ja tämän voittonsa ansiosta se siirtyy myöskin tämän lohkon kärkeen. Venäjällä on nyt 17 pistettä. Suomi kakkosena on koonnut käymissään otteluissa 15 pistettä ja nähdyn perusteella voi vain onnitella Venäjän valmentajaa Oleg Romantševia, jolla on todella tiukka ryhmä, jota luotsaa kohti EM-turnausta. Maalintekijöinä Vasili Kulkov, Valeri Karpin, Dmitri Radchenko ensimmäisellä puolella ja toisella Vasili Kulkov teki toisen osumansa ja sen jälkeen maalikarkeloihin yhtyi vielä Igor Polivanov tekemällä 2 osumaa ja näin päädyttiin näihin numeroihin. Eli Suomi 0, Venäjä 6. Ja mitä siihen on lisättävänä vielä, Harri? No, eipä siinä muuta kuin todetaan näin, että tänään saatiin hyvä oppitunti jalkapallosta ja tästä vaan kentille harjoittelemaan pienet pojat ja vähän isommatkin. Ja jonain päivänä me vielä tästä noustaan ja voitetaan. Suomen jatko-ohjelma on siis se, että 6.9. pelataan vierasottelu Skotlantia vastaan ja sen jälkeen marraskuussa on viimeinen kamppailu edessä. Silloin Suomi matkustaa Venäjän vieraaksi
päättämään urakkansa tässä karsintalohkossa, jossa siis vielä se pitää muistaa loppuun asti. Suomellakin on mahdollisuutensa vielä jatkoon. Me kiitämme seurasta jalkapallon merkeistä. Näkemiin ja kuulemiin Helsingin Olympiastadionilta.